Sisaret ja miksi itse asiassa tunnettekin, pohjoiskarjalaiset, jumalauta. Tuo Jooli äsken tuossa puhui jotain, että tulee eteläkarjalaisia lisää viihdyttämään. No joo, ei me ihan Lappeenrannasta suoraan tultu, mutta noin parin mutkan kautta. Hei! Mulla on tällä viikolla ihan vitusti ongelmia selän kanssa. Mut ihan Dave Grohlina tuli tänne silti, mut en tarvinnut jakkaraa vielä. Piti tulla, koska tää rokkaminen on niin kiva. Mut me ei sälytä niinku suurinta riehumisvastuuta näille mun ihanille bändikavereille. Tuomo Partu Animal Saikkoselle. Hei mor! Sattu Showstopper Hämäläiselle. Kuisma Age is Only a Number Aallolle. Parjeet. Ja
Janne Kräplive hyrkäkselle. Näillä mennään. Yhdellä paskalla selällä ja neljällä ihan vitu kovalla soittajalla. Eikö näin oo? Soitetaan semmonen kappale kuin Lunnaat. Story.
Hyvän näköistä. Jarkko Heilimo valot hienosti näkyy. Aivan. Kiitos, että tulitte paikalle. Kyllä, tuolta lähtökäskyn. Ja sit mennään. Niin. Pikku hiljaa otetaan etäisyyttä toisiimme. Ah, oh, see, that's all.
Laitahan Jarkko vähän yleisölle valoa, jos tässä jotain paimusin semmosia spot. Noniin! Hyvä, kiva nähdä teitä. Ihan ihmisen näköisiä jumalata kaikki. Onks kiva, kun pääsee videoon viime kuuntelen livemusaa? Näin me vähän oletinkin. Ja saatana kiva soittaakin sitä. Soitaan hei seuraaks semmonen tappale kuin 6.